No niin. Ehkä nyt löytyy YouTubesta Onegearille oma kanava. Tähän on kysytty, että minkä takia Onegearille ei ole omaa kanavaa. Ja näin kun että minkä takia minun kanavalla on niitä mainoshommina, siihen on montakin syytä, että eihän Onegearilla ole ensinnäkin seuraajia. Seuraajia, että varmaan suuri syy, minkä takia minä mainostan YouTubessa, on se, että minulla on seuraajat. Mutta nyt voi sitten laittaa tämän kanavan seurantaan, ketä kiinnostaa, niin tänne tullut sitten videoita, minä tiedän enemmän tätä liikkeen puolelta ja näin, ja sieltä voi sitten katella ja ehkä sen takia sitten, että en tarvitse sinne omalle kanavalle joka sitä videoa tältä liikkeeltäkään laittoi, niin ne voi laittaa tänne sitten, että se jos ei sitten helpottaa niitä kitiviöitä tämä tieto. Mutta ei mitään, näihin kuvia ja tunnelmia. Minä lähden tässä pikkuhiljaa kohta niin elämään kotiin ja päin ja näin ikkästi. Mutta tämmöinen tiedotus ja se on hei hei.